Tervetuloa mukaan koko kropan lihaskuntoharjoitukseen, missä me harjoitellaan tänään istuen ja seisten. Tehdään alkuun lyhyt alkuverryttely ja sitten vähän noita harjoituksia vaihdellen todellakin istuen ja seisten. Lisävastuksena tänään käytetään jumppakuminauhaa, käsi- ja nilkkapainoja sekä kahvakuulan voit ottaa siihen myös lähistölle, jos semmoinen kotoa löytyy. Tänäänkin taas jumpa voi hyvin tehdä myös ilman mitään harjoitusvälineitä, jos niitä ei kotoa sieltä löydy, mutta silloin tietenkin se lihaskuntoharjoituksen kuormittavuus tai siitä tulee vähän semmoinen kevyempi jumppa tietenkin silloin, kun ei ole sitä lisävastusta käytössä. Anna muutamiin liikkeisiin myös vähän niitä vaihtoehtoja, eli jos sinulta vaikka löytyy pelkästään se jumppakuminauha ja ei mitään käsipainoja, niin voit jonkun liikkeen tehdä sitten myös sen jumppakuminauhan kanssa. Minun nimi on Neppi ja olen fysioterapeutti ja ohjailen sinulle tämän jumpan hetkisen päästä. Hyvä. Mutta aloitellaan sitten päivän lihaskuntoharjoitusta tästä seisten alkuverryttelyn kanssa. Ota hyvä tukeva seisoma-asento, ojenna selkää suoraksi, päästä kädet sinne rennoksi. Sieltä lähdetään tekemään painonsiirtoja puolelta toiselle. Haetaan sieltä ihan selkeätä painonsiirtoa niin, että se koko yläkropan paino siirtyy siellä aina jalalta toiselle. Samalla voit vähän ravisutella käsiä rennoksi, ranteita, pumppaa sormia nyrkkiin ja suoraksi. Sieltä veri kiertämään käsissä. Tänään todellakin käytössä on jumppakuminauha, käsipainot, mahdollisesti se kahvakuula, jos sinulta sieltä kotoa löytyy. Sitten taas ravisuttele ranteita. Otetaan myös ne nilkkapainot. Pysäytä paino siihen kummallekin jalalle ja sieltä käännät kämmentä ylöspäin ja alaspäin. Olkapäästä saakka kierto. Haetaan ensin se kiertoliike sinne, käsien liike. Hyvä. Jatka käsien liikettä ja sitten lähde marssimaan. Alkuverryttelyn jälkeen lisätään sitten nilkkapainot sinne jalkoihin. Jalkojen liikkeitä varten. Hyvä. Sieltä kädet jäi rennoksi. Nosta polvea vähän korkeammalle ja kädet heiluu siellä ylhäällä. Noin. Pysäytetään paikalleen jalat, otetaan askel sivulle ja takaisin viereen. Eli astut kokonaan sinne sivulle ja takaisin viereen. Sieltä liitetään liikkeeseen käsien nosto, eli kädet tulee sinne kainaloihin. Hyvä. Ja sitten taas kädet rennoksi ja pysähdyt paikalleen ja marssit paikallaan. Tehdään marssien pari ympyrää, eli paikallaan lähdet marssimaan siitä omassa tahdissa, kun pääset takaisin siihen keskikohtaan, niin sitten toiseen suuntaan marssien kierros. Vähän tulee pyöriessä tasapainoa kanssa haastettua. Otetaan uudestaan vielä toiseen suuntaan. Ja sitten toiseen. Voit pysähtyä siihen paikalle, jalat lantiolevyiseen haara-asentoon. Jos tarvii, voi ottaa tukea tuolin reunasta. Seuraavaksi varpaille nousuja. Varpaille ja alas. Lämmitellään tässä koko kroppaa ennen kuin sitten siirrytään noihin lihaskuntoliikkeisiin. Tänään todellakin koko kropan harjoitus, eli sieltä niin jaloille, keskivartalolle kuin käsille myös tulee sitten tänään liikettä. Noin, hyvä. Pysäytetään jalat sinne paikalleen. Nyt voit tuoda kädet vaikka lantiolle tai jos tarvii, niin voi edelleen pitää vähän tukea siitä tuolista. Otetaan pidempi askel eteen ja takaisin ylös. Mä näytän vähän sivuttaissuunnassa. Eli tämmönen vähän askelkyykyn kaltainen liike, mutta ei mennä niin syvälle. Lämmitellään sieltä vielä polvia, reisilihaksia. Jos luonnistuu, niin todellakin voi olla ne kädet siellä lantiolla askel eteen ja takaisin. Ja tässä sen tasapainon puolesta on hyvin voi ottaa se askeleen niin, että vaikka vähän tonne niin kuin ulospäin, eli ei tarvii, jos tuntuu huteralta, niin joskus se voi mennä välillä se askel niin, että se jalka astuu suoraan siihen toisen jalan eteen, niin se tukipinta on silloin kapeampi, mutta nyt voi ottaa ihan hyvällä omalla tunnolla vähän semmoisen leveämmänkin askeleen.
Noin. Ja sitten pysähdys. Ja sieltä sitten vielä polven koukistusta, kantapäätä sinne kohti pakaraa niin pitkälle koukkuun, kun se jalka menee. Takareiden lihakset siellä tekee töitä. Hidasta vähän liikettä. Rutistus. Hyvä. Tässäkin aina tulee se, että saatat huomata, niin se painonsiirto aina sille toiselle jalalle kunnolla, että jos siinä koittaa tehdä sillä tavalla, ettei polven koukistusta niin, ettei se paino siirry kunnolla sinne toiselle jalalle, niin siitä tuleekin vähän hankalampi tehdä. Noin, hyvä. Ja sitten vähän ravisuttelet jalkoja rennoksi. Lämmitellään vielä vähän selkää ja yläkroppaa tässä. Päästä jätetään jalat paikalleen, polvia hieman koukkuun. Ja sieltä tehdään kiertoliikettä ja käden ojennusta tonne etuviistoon. Pyritään pitää lantiota mahdollisimman hyvin siellä paikallaan, että se liike tulisi sieltä selkärangasta. Vähän se lähtee se lantio sieltä kääntymään mukana, mutta älä kuitenkin niin, ettei ihan nilkoista saakka tuu sitä kiertoliikettä. Hyvä. Sitten pysähdys ja sieltä vuorotellen ylöspäin. Kurotat ylöspäin. Kuulostelet vähän, miltä se liike tuntuu siellä olkapäissä. Onko toinen olkapää, onko sinulla eri pari olkapäät, että toinen on ehkä vähän jäykempi. Hyvä. Ja sitten pysäytetään, jalat jää paikalle, jalat kun kädet jää paikalle ja sinne alas rutista vielä hartioita. Me tehdään tuossa yhdessä liikkeessä, yhtenä liikkeenä on siis punttien kanssa kädennosto sinne ylöspäin, niin siinä on just hyvä huomioida se, että jos siellä olkapäissä on kipua, niin jättää sitten sen painon pois sitten sieltä käsistä siinä kohtaa. Mutta näin siinä tuli alkuverryttelyä tehtyä. Voit nyt ottaa hörpyn vettä, istahdetaan alas, laitetaan ne nilkkapainot sinne jalkoihin. Me aloitetaan tänään istuen tehtävistä liikkeistä, niin vaikka ei olisi niitä nilkkapainoja sinulla siinä käytettävissä, niin tuu silti istumaan siihen tuolille. Painot sinne jalkoihin, niin päästään aloittamaan. Tässä kun me tehdään, niin kannattaa, jos todennäköisesti sinulla ne harjoitusvälineet on siinä jossain lähistöllä. Mutta sillä tavalla minä itse otan justiinsa sitten nuo minun käsipainot tuolta lähemmäs. Niin sillä tavalla lähistöllä, että saat otettua sitten ne käsipainot käyttöön siinä kohtaa, kun liike tulee, ettei tarvitse erikseen lähteä siirtymään. Hyvä, mutta ensimmäisenä liikkeenä aloitetaan reidenlihaksista, eli polven ojennus. Ja sieltä tehdään polven ojennusta, sama jalka ojentuu. Eli rauhallisessa tahdissa ojennat polven ja vedät nilkkaa koukkuun. Tehdään taas semmonen 10-12 toistoa per liike tänään. Ja paino olisi ihanteellisessa tilanteessa, kun mietitään lihasvoiman kehittymistä, niin sen vastuksen määrä pitäisi olla semmoinen, että ne viimeiset toistot oikeasti alkaa siellä jo tuntua lihaksissa semmoiselta, että ei enää montaa toistoa jaksaisi tehdä. Eli siinä mielessä, jos pystyy valita niitä, hyvä. Ja sitten toinen jalka ojennat polvea suoraksi. Siinä mielessä, jos pystyy valita niitä painoja tai sitten kun tehdään tuossa kuminauhan kanssa, niin semmoisen sopivan tiukkuuden siihen kuminauhaan, että ne sais ne viimeiset toistot jo tuntua siellä lihaksissa. Tietenkään, että ei kipua lisäänny, esimerkiksi nivelkipua ei tule enempää, mutta kuitenkin, että se oikeasti kuormittaa niitä lihaksia, että se on se tehokkaan lihasvoimaharjoittelun ydin on siinä, että meidän pitää oikeasti kuormittaa niitä lihaksia vähän enemmän jopa, mitä ne jaksaa. Hyvä. Ja sitten tauko, taputtele sieltä jalkoja ja tuut vähän istumaan sinne tuoli etureunalle enemmän. Eli meidän pitää kuormittaa niitä lihaksia, jotta niihin aina sitten tulee vähän semmoisia pikkuvaurioita ja sitten ne korjaantuu siitä ja silloin kun ne korjaantuu, niin ne sieltä vahvistuu. Nyt seuraavaksi lähdetään
tekemään vatsalihasliikettä, eli tullaan tuoli etureunalle, ojenna selkää suoraksi, jännitä vatsaa siellä napaa kohti selkärankaa, ajatuksena, että vatsa on tiukkana. Voit tuoda kädet tähän rinnalle tai kädet on jalkojen päällä. Sieltä me nojataan taaksepäin niin, että lapaluut koskettaa tuolin selkänojaa ja sitten tullaan takaisin. Eli sieltä taakse ja just siinä kun tullaan takaisin, niin ajatukset sinne vatsalihaksiin, että vatsalihakset nostaa sinut täältä ylös. Jos haluat ottaa hengityksen mukaan, niin tästä kun me noustaan ylös, niin siinä kohtaa puhallat ulospäin. Mutta jos taas se hengitys vaan sotkee tekemistä, niin unohdetaan se, tärkeintä on kuitenkin vaan se, että hengittää liikkeitä tehdessä, että ei tule pidätettyä sitä hengitystä. Taakse ja sieltä rutistus ylöspäin. Vaihdetaan tänään taas, kun tehdään jokaista liikettä 2 tai 3 sarjaa, suurinta osaa liikkeestä tehdään 3 kierrosta tänään, niin vaihdetaan aina vähän liikkeestä toiseen, että toiset lihakset, niin kuin nyt ne etureiden lihakset lepää, niin sitten me tehdään näitä vatsalihasliikkeitä. Hyvä. Ja sitten pysähdys. Ja sitten voit tuoda hieman taaksepäin siinä istumaan ja tehdään uudestaan se polveojennus. Eli sama jalka ojentuu ja takaisin alas. Pyri pysäyttämään se liike siellä aina ilmassa hetkeksi aikaa, että se on hallittu. Voit pitää kädet siinä reisien päällä, niin oikeasti tunnet sieltä, että ne lihakset jännittyy. Ja sitten takaisin alas. Eli jos varsinkin siinä tapauksessa, jos sinulla ei ole niitä nilkkapainoja käytössä ja haluat siihen liikkeeseen vähän lisävastusta, niin kiinnität siihen vähän pidempään pitoon siellä, jalan pitoon siellä ilmassa silloin, että polvi on suorana, niin vielä vähän enemmän aikaa. Niin sillä tavalla siihen saa sen semmoisen staattisen pidon, niin se kuormittaa niitä lihaksia vähän enemmän. Just varsinkin silloin myös, jos on nilkkapaino, joka tuntuu ehkä vähän kevyeltä, niin se on hyvä vähän pidentää sitä jalan ojennusvaihetta. Hyvä. Ja sitten toinen jalka. Tarkista välissä, että selkä olisi suunnilleen siellä suorana, ettei olla tämmöisessä asennossa, kannattelee siellä sitä vartaloasentoa. Hartiat pysyy rentoina. Hyvä. Vielä tehdään muutama toista. Ja se täytyy vielä tässä sanoa, että todellakin kun me siirrytään nyt taas liikkeestä toiseen, niin se voi olla myös sille hengitys- ja verenkierto sydämelle ja keuhkoillekin raskaampi siinä määrin, että kiinnität huomiota niihin omiin tuntemuksiin, ettei, jos se jumpa edetessä alkaa, hyvä sitten seis, taputtele vähän reisiä. Jos jumpan edetessä alkaa tuntumaan, että alkaa puuskuttamaan vähän enemmän ja väsähtämään, niin pidä sitten vähän pidempää taukoa ihan vaan jossain kohtaa, minuutti pari. Mutta tässä kun me siirrytään liikkeestä toiseen, niin sitä tulee vähän myös sille kestävyyskunnolle sitä kuormitusta tässä tehdessä huomaamattakin. Uudestaan se nojaus taaksepäin. Nyt voit halutessasi, voit tehdä samalla tavalla, tai sitten voit ottaa yhden käsipainon siihen rinnan päälle, ja taas jännitetään vatsaa, sieltä nojaus taaksepäin ja rutistus takaisin. Eli jos on paino, niin pidä se siinä, kädet on lähellä rintaa, paino on siinä rinnan päällä, taakse ja ylös. Ja toinen haastavuuden lisäysjuttu on se, että voit vähän keventää niitä jalkoja, että pidät niitä vähän ilmassa. Nyt toki kun meillä on ne nilkkapainot siellä, niin se haastavuuden lisääminen saattaa tuoda siihen vaan myös sinne lonkan koukistajille vähän enempi kuormitusta, että se ei välttämättä onnistukaan ihan niin helposti. Helposti voit tuoda just niitä jalkoja vähän sinne enemmän eteen, mutta pääpainoajatus on kuitenkin siellä vatsalihaksissa, että tästä kun nouset takaisin ylös tähän istuvaan asentoon, niin siinä kohtaa rutistettaisiin niitä vatsalihaksia.
Vielä muutamat toistot jäljellä. Sitten on toinen kierros tehty näitä liikkeitä. Hyvä. Ja sitten seis. Voit laskea, jos sinulla olisi käsipaino mukana, niin laskea sen siitä käsistä pois. Ja tehdään saman tien viimeinen kierros polveojennuksia sieltä. Jalkaa suoraksi. Sama polvi ojentuu siellä. Noin. Ja sitten toinen jalka, ojennukset. Tämän jälkeen me jatketaan vielä tässä istuen tehtävillä liikkeillä. Tehdään punttien kanssa niitä käsien nostoja ylöspäin, koukistukset, hauiskääntö ja sitten työntö sinne ylöspäin. Hauiskääntöosuuden voi tehdä, jos ei löydy niitä puntteja, voi tehdä jumppakuminauhan kanssa, mutta se voi tulla haastavaksi se jumppakuminauhan pituuden puolesta sitten se työntö ylöspäin. Sitä voi myös kokeilla miten se onnistuu vaihtoehtoisena liikkeenä, mutta näytän tuossa sen sitten ensin, sillä noin hyvä sitten polvi pysähtyy, taputtelee reisiä sieltä. Näytän sen ensin tuossa käsipainoilla tehtävänä. Mutta vielä viimeinen vatsalihaskierros. Selkä suorana, kädet voit ottaa sen painon sinne mukaan. Jännität vatsaa, nojaat taaksepäin, lapaluut käy siellä tuolin selkänojassa ja sieltä rutistus ylös takaisin. Ja tähän pysähdys. Hyvä. Vielä muutama toisto. Noin, hyvä. Sitten seuraavaksi otetaankin ne käsipainot, jos sinulla on, niin kumpaankin käteen. Painot kumpaankin käteen ja näytän liikkeen täältä ensin. Eli käsien koukistus tähän. Molemmat kädet tulee yhtä aikaa tähän olkapäiden eteen ja sitten vuorotahtiin tehdään työntö ylös ja sitten kädet takaisin alas. Hyvä. Eli ota painot sieltä mukaan. Jos on kuminauha, laita kuminauha sieltä jalkapohjien alta, kumpparin päädyistä kiinni ja sitten sieltä voit tehdä vastaavaa liikettä kokeilla. Jos on pitkä kuminauha, niin silloin se työntö ylöskin päin saattaa onnistua, mutta hyvin voi tehdä myös niin, että tekee pelkästään sitten vaikka vaan sitä hauiskääntöä tässä kohtaa. Tai sitten vaihdellen, että toisella kierroksella tekee hauiskäännön ja toisella kierroksella sen työnnön ylöspäin. Ja todellakin, jos et saa sitä kättä painon kanssa sinne ihan suoraksi saakka, ensimmäinen vaihtoehto on se, että jätät sen painon sieltä kädestä kokonaan pois. Ja sillä tavalla teet sen ilman sitä lisävastusta, mutta sitten taas, jos ei ilman painoakaan saa kättä nousee, että siellä on sitä liikerajoitusta sen verran, niin teen nosto siihen saakka, mikä on se kivuton liikelaajuus. Eli voit sieltä vähän etukautta nostaa etuviistoon. Sitä etuviistoon nostamista en painon kanssa suosittele ihan suoranaisesti tekemään. Siinä voi tulla sinne olkapään etupuolelle tai olkapäälle vähän sitten turhaa kuormitusta. Eli painon kanssa tavoitellaan sitä, että se paino tulisi olkavarsi tänne mahdollisimman lähelle korvaa. Eli suoraan ylös kohti kattoa tulisi se liike. Hyvä. Vielä kerran. Sieltä ensin koukistus ja ylös ja ylös. Hyvä. Jätetään painot hetkeksi aikaa sieltä pois. Me tehdään toinen liikeparina, toinen vatsalihasliike tässä kohtaa. Ja siinä me tuodaan joko kädet niskan taakse, tai sitten voit tuoda niin, että molemmat kämmenet on tässä rintakehän kohdalla kämmen rintaa vasten. Ja seuraava liike on kierto ja rutistus. Eli nyt me tavoitellaan, että vastakkainen kyynärpää ja vastakkainen
polvi koskettaisi. Jos ei mene ihan sinne saakka, niin ei haittaa, mutta sieltä tulee se polven nosto ja kiertorutistus. Hyvä. Ja nyt me tavoitellaan semmoista hidasta liikettä. Ei nyt lasketa toistoja ihan niin tarkkaan justiinsa, mutta sieltä hidas rutistus ja ajatuksena, että sinne keskivartaloon selkärangalle tulisi sitä kiertoliikettä ja rutistusta. Tietenkin taas kuulostelet, miltä se oma selkä tuntuu, että jos tulee kipua tai tiedät syystä tai toisesta, että tämmöinen kiertoliike ei ole hyväksi omalle selälle, niin voit tehdä sitten vaikka ihan vaan tämmöistä suoraan eteenpäin taivutusta tai sitten kiertoliikettä niin, että teet sitä vaan täällä ylhäällä tällä tavalla ilman sitä eteenpäin taivutusta. Hyvä. Ja sitten seis, päästetään kädet rennoksi, ravisutellaan vähän niitä hartioita siinä välissä ja sitten otetaan uusi kierros sieltä niitä koukistuksia ja ojennuksia ylöspäin. Hyvä. Eli sieltä lähtee koukistus ja sitten vuorotellen ylös työntö. Ja taas kädet sinne alas. Kiinnitä huomiota keskivartaloon, että jännität sieltä vähän myös niitä vatsalihaksia tässä tehdessä, että se selkä saa tukea sieltä vatsan puolelta. Varsinkin siinä kohtaa, kun ne painot menee sieltä kohti kattoa ylöspäin. Hyvä, jatka vaan. Mä teen mikrofonin siirtomanööverin, jos se tossa, ettei se mahdollisesti rätise tossa noin sivussa. Hyvä. Ja jatketaan vielä. Ja todellakin sen takia liike tehdään tämä työntö ylöspäin vähän vuorotahtisesti, koska se on sitten sydämelle vähän helpompi liike, ettei kuormita sitten niin paljon, kuin jos me sitten yhtä aikaa nostettaisiin niitä painoja tonne ylöspäin, niin se on sitten pumpulle vähän raskaampi. Ja myös sen takia, että jos siellä on niitä puolieroja niissä olkapäissä, niin silloin kun me tehdään se liike vuorotahtisesti, niin pystyt parhaimmalla mahdollisella tavalla keskittymään siihen kummankin käden liikkeeseen. Eli jos sitä lähtee nostamaan niin, että se toinen käsi ei nouse niin hyvin tai kuin toinen, niin siinä saattaa tulla, no ei se on parempi keskittyminen tulee silloin. En pelottele millään vammoilla, mutta jos niitä lähdetään pumppaamaan niitä puntteja vaan ilman sitä kontrollia ja hallintaa, hyvä sitten tauko, painot pois. Ilman sitä kontrollia ja hallintaa, niin ei se niille olkapäille välttämättä ole kaikista edullisinta. Hyvä. Sitten uudestaan ne kiertoliikerutistukset. Sieltä voit laittaa ne kämmenet siihen rinnan päälle ja sieltä kierto ja rutistus. Haetaan liikettä selkärangalle ja sitä tuntumaa sieltä just, että ne keskivartalolihakset tekis sitä työtä tässä liikkeessä. Tämä on toinen kierros tätä liikeparia. Kohta vielä tehdään tämän jälkeen vielä se yksi kierros tätä ja sitten me siirrytään seisten tehtäviin liikkeisiin. Hyvä. Ja sitten seis. Ravisuttele vähän olkapäitä. Tässä kohtaa voit hörppäistä vähän vettä, jos siltä tuntuu. Pieni hörppy. Sieltä ravisuttelet käsiä. Ja nyt vaikka jos tuntuu siltä, että se tässä harjoituksen aikana voi vähän myös muokata siinä määrin, että jos tuntuu, että ne punttien työnnöt ylöspäin on vaikka vähän haastavan tuntuisia, niin voi tehdä ihan hyvin sitten vaikka vaan pelkän sen hauiskäännön tässä viimeisellä kierroksella jättää, tai sitten tehdä vaikka koko saman liikkeen, mutta jättää ne painot kokonaan pois, että saa siitä vähän semmoisen enempi liikkuvuusliikkeen. Mutta selkä suoraksi, jännitä vähän napaa kohti selkärankaa, keskivartalo on siellä tukee
tukee selkää, vatsalihakset tukee selkää ja sitten sieltä lähtee viimeinen kierros. Muistat hengitellä, ei tule pidätettyä hengitystä. Koukistukset ja ylös vuorotellen. Hyvä. Ylös vielä tehdään muutamat työnnöt. Ja sitten viimeinen kerta. Koukistus ja työntö ylös. Noin. Hyvä. Sitten laitetaan ne painot sivuun. Voit niitä tarvittaessa ottaa tuohon seisten tehtävässä liikkeessä sitten mukaan myös. Ja sitten vielä kiertorutistukset sieltä. Hyvä. Ja sitten seis. Vähän ravisutellaan käsiä, olkapäitä. Noin. Sitten seuraavaksi siirrytäänkin seisten tehtäviin liikkeisiin. Tullaan siihen, voidaan ottaa se tuoli siihen tuolin selkänojan taakse. Tuolin taakse siihen. Ensimmäisenä liikkeenä me tehdään askelkyykkyversiota. Mä koitan tässä hahmottaa, että miten päin mun kannattaa olla. Eli ollaan tuolin selkänojan takana niin, että voit ottaa tukea toisella kädellä siitä tuolista. Seuraavassa liikkeessä me tullaan semmoiseen askelkyykkyasentoon, eli toinen jalka on edempänä ja toinen jalka taaempana. Tuki on hyvä pitää alkuun ainakin siitä tuolista. Ja tästä meillä on ajatuksena, että me mennään tällä tavalla suoraan alaspäin ja sitten takaisin ylös. Eli jalat pysyy paikallaan ja liike tapahtuu tällä tavalla alaspäin ja ylös. Nyt kokeile liikettä, lähde tekemään sieltä ja kuulostelet, että mikä on se sinun polville ja lonkille sopiva liikelaajuus. Tässä on hyvä, voi pitää sen just taaemman jalan kantapää on ilmassa. Silloin se on vähän nilkan puolesta onnistuu liike tehdä. Paino on ehkä hitusen verran enemmän tulee sille etumaisen jalan reisi siellä tekee, mutta myös se taaemman jalan reisi siellä tekee töitä. Ja haet sitä sopivan tuntusta syvyyttä. Hidas hissimäinen liike alas ja ylös. Hyvä. Sitten seis. Vähän ravisuttelet jalkoja, käännyt toisinpäin. Nyt jos haluat ottaa saman tien, on vaikka tuttu liike ja haluat ottaa lisäpainoa mukaan, niin voi ottaa sen kahvakuulan tai käsipainon. Se voi olla siinä toisessa kädessä. Mä vaatii sitten tietenkin sitä tasapainoa, eli huomioi se turvallisuuden puolesta myös se oman kunnon mukaan, että ei ole pakko ottaa todellakaan sitä lisäpainoa mukaan, mutta näytän tämän vaihtoehdon, kun tiedän, että siellä varmasti joukosta löytyy myös henkilöitä, keneltä tämä onnistuu, tämä vaihtoehto. Niin silloin otetaan se paino tällä kertaa ihan vaan roikkumaan sinne mukaan käteen. Ja jos onnistuu todellakin ilman sitä tukea, niin se paino voi olla hyvä pitää siinä sen puolen kädessä, mikä jalka on etumaisena. Tarpeeksi sekavasti näytetty ja selitetty, mutta todellakin sieltä mennään suoraan alaspäin ja sitten ylös vielä kerran. Noin, hyvä. Ja sitten voit laskea
käsipainon tai kahvakuula, jos semmonen oli, niin sinne hetkeksi aikaa alas. Vähän ravisutellaan jalkoja. Toisena liikkeenä tässä me tehdään myös keskivartalolle liikettä, eli me tehdään sivutaivutusta. Nyt siinä vaihtoehtoina on, voit ottaa puntin käteen, käsipainon käteen tai tuon kahvakuulan käteen, tai sitten voit ottaa jumppakuminauhasta kiinni niin, että toinen jumppakuminauhan alapää on siellä jalan alla, ja sitten sieltä me tehdään sivuttaissuunnassa tai sivutaivutusta tänne suoraan sivulle ja sitten sieltä rutistus ylös. Eli vaihtoehtoja taas on vastukselle, että jos todellakin löytyy pelkästään tämä jumppakuminauha, niin otat sitten sen sinne jalan alle ja sieltä tämmöinen sivutaivutus, rutistus kyljelle. Tai sitten tässä liikkeessä on aika hyvä se kahvakuula, kun siitä saa riittävästi vastusta ja sen hyvän otteen myös. Hyvä, ja seis. Ja sitten vaihdat sen kumpparin toiseen käteen. Kumppari toiseen käteen ja sieltä sitten toisesta suunnasta se rutistus. Ja tässä liikkeessä ajatuksena tärkeää on, että se rintamasuunta olisi sinne suoraan eteenpäin, ettei tule täältä mitään tämmöistä kiertoliikettä. Ja todellakin, että se on nyt pelkästään se kyljen liike, eli me ei vedetä sitä kättä tässä ylöspäin, ei tule rutistusta, ei tarvitse sitä kyynärpäätä koukistaa. Hyvä, vielä kerran. Hyvä. Ja sitten seis. Vähän jätetään kumppari sivummalle ja tehdään uudestaan se askelkyykky siinä jalat paikallaan. Eli haet sen käyntiasennon, toinen jalka edempänä, toinen jalka taempana ja todellakin jalat on siellä omilla urillaan nyt, että haetaan semmoinen tukeva asento. Jos tarvii, otat tukea siitä tuolin reunasta ja sieltä mennään alaspäin ja takaisin ylös. Alas ja ylös. Sen verran meet alas, mikä tuntuu liikkuvuuksien puolelta hyvältä. Alas ja ylös. Hyvä. Vielä kerran. Noin. Hyvä. Ja sitten käännös, jos teet tuon tuen kanssa, niin sieltä toinen jalka eteen. Ja sieltä mennään alas ja ylös. Hyvä. Vielä pari kertaa. Hyvä. Ja sitten seis. Ravisuttele vähän jalkoja. Otetaan sitten vielä viimeinen lihaskuntoliike, uudestaan sivutaivutus. Minä teen sen nyt tuon kahvakuulan kanssa. Voi tehdä myös sen kuminauhan kanssa tai puntin kanssa. Hyvä tukeva asento, vähän päästät polvista koukkuun ja sitten sieltä sivutaivutus ja rutistus sinne ylös. Tässä vartalo tulee just ajatuksena vähän tänne keskilinjan ohi, taivutat, rutistat sinne toiseen suuntaan. Hallittu liike, kuulostelet miltä selässä tuntuu. Hyvä. Noin.
Ja sitten vaihdetaan, jos on joku paino, niin vaihda se sinne toiseen käteen. Jos on kuminauha, vaihda toisen jalan alle. Ja sitten tehdään vielä toiselle puolelle. Hyvä. Vielä yksi kerta. Taivutus ja ylös. Hyvä. Jätä paino pois, istahda alas. Otetaan ne niukkapainot sieltä jaloista pois, jos ne oli käytössä. Jäädään sinne istumaan. Ravisutellaan ja taputellaan sieltä jalkoja reisistä, jalkoja rennoksi. Sieltä vuorotelle ojennat ja koukistat jalkoja. Päästä kädet rennoksi sivulle. Ravisutat ranteita. Hyvä. Jätetään jalat sinne paikalleen, ojenna selkää suoraksi. Ja tehdään pientä vartalon kiertoa puolelta toiselle. Noin. Tuo jalat sitten lähemmäs toisiaan. Pyöristät selkää, tuot käsiä sinne vähän säären, ei mennä niukkoihin saakka, siihen säären etupuolelle, polvien alapuolelle kämmenet, pyöristät selkää leukarintaan. Hyvä. Ja sitten ojennat selän. Pyöritetään hartioita, ravisuttelet vielä käsiä. Näin. Siitä tuli valmista meidän päivä lihaskuntoharjoituksesta. Nyt tämän jälkeen on hyvä vähän vaikka pysyä siinä liikenteessä, kävellä vähän edestakaisin kotona muutaman minuutin ajan ainakin, niin lähtee lihakset siitä palautumaan. Ja sitten taas pidemmät venytykset on hyvä tehdä vähintään se muutama tunti harjoituksen jälkeen. Sitten voi vähän venytellä sieltä niitä reidenlihaksia ja olkapäitä, ojentajia, mitä tänään tuli sitten harjoiteltua. Vähän myös sitä keskivartaloa, selkää voi siellä pyöristellä myöhemmin. Mutta kiitos taas, kun olit matkassa mukana harjoittelemassa yhdessä ja jatketaan sitten seuraavalla kerralla. Moikka!